Hei, mun oli hirveä pommi tossa, kun me pidettiin suunnittelupalaveri tästä ohjelmasta ja Jarmon kanssa sit puhuttiin, että mitä tällä kaikella haetaan. Ja, se kaivo artikkeli esiin, minkä se oli kirjoittanut 2018. Ja vastavalkean artikkeli. Ja lähdetään sitä nyt käymään läpi tässä. Ja se on huikea artikkeli. Mitä näillä maskeilla, mitä näillä rokotuksilla, mitä näillä rajoituksilla, mitä ihmisten alistuksilla, tämmöisillä, mihin se tähtää? Ja mulle oli niinku semmoinen, että ei, mulla kolahti ekaa kertaa niinku silleen, että ei hitto, että tää on se juttu, mitä ne ajaa. Eli puhutaan sosiaalisesta pisteytysjärjestelmästä ja nyt annetaan kunnia, kun saadaan tähän näyttää tää vastavalkean juttu, niin Jarmo saa alkaa käymään tätä läpi ja kuunnellaan pieni pätkä yhtä lyhyttä videoa. Ja ole hyvä, Jarmo. Joo, tämä on tosi artikkeli, minkä mä silloin kirjoitin 2018, ja itse asiassa miten mä tähän, niin kun, mistä mä sain sen sytykkeen, oli nimenomaan tästä videosta. Mä muistan, että Twitterissä törmäsin tähän videoon ja sen sitten klikkasin, laitoin päälle, niin mä luulin, että mulla oli aika samanlainen fiilis kuin Juhalla silloin, että ei vittu, että tässä tämä on tämä juttu, että tämä niin mun täytyy saada tuonne eetteriin. Ja toi niin videona, toihan on Kiinasta kuvattu, junasta. Siellä tulee kuulutus, voidaan se katsoa se video tuossa, niin missä siis kuulutetaan, että muistakaa kansalaiset käyttäytyä niin kuin teidän kuuluu käyttäytyä, tai teidän sosiaalinen pisteytyksensä laskee, tai pisteytyksenne laskee. Ja hyvin ystävällinen kuulutus ja näin. Ja nyt tänään tuli junalla Helsinkiin, niin siellä ystävällisesti kuulutettiin, että muistattehan, että ravintolavaunuun ei ole syytä tulla ilman passia asioimaan, että sekin kerrottiin kyllä, ei siinä nyt ollut mitään, se oli vaan, että nyt näin on ja arvoisat asiakkaat. Hei, mennään tässä välissä katsoa se video. Joo, katsotaan ihmeessä, kuunnella, se on lyhyt pätkä ja ei mitään. Ja se on Twitteristä otettu 2018 artikkeliin mukaan ja sen jälkeen Jarmo saa käydä vähän enemmän tätä läpi. Ja aletaan puhua siitä, että minkälainen tämä sosiaalinen pisteytysjärjestelmä ylipäätänsä on. Se on mun mielestä aika karu. Tämä Kiinassa tällä hetkellä. Kiinassa tällä hetkellä, mutta Suomea ei tunnu. Niin, näin ainakin väitän, tai monet väittää. Tietysti joku sanoo, että ei tämä on sallittu, että nyt tässä. Täällä se nyt on siirtynyt vähän tai maalit, mutta sitten kun se tulee, niin sitten se on silleen, no, ainahan meillä on ollut tämä raita. Niin, sehän on jo arkea somessa. Se on ihan normi arkea siellä. Että... Kyllä, tykkäykset ja... Niin, mutta siis se, että jos sä et sensuroi sitä K-sanaa vaikka, niin sitten sun sosiaalinen pisteytys laskee siellä. Sinne alkaa pikkuhiljaa niin kuin shadowbannäämään. Sitten säkin jossain vaiheessa ehkä pystyy vaikka tykkään toisten postauksista enää ja kaikkea tämmöistä. Että sehän se on jo ihan arkea. Tai jos... Niin. Mennään katsomaan tuossa välissä videoa. Deskopista aina pois, niin muuta se kiertää sieltä. En tiedä, tuossa chatissa vähän kirjoiteltiin, että ei olisi välttämättä kovin hyvin kuulunut se ääni, mutta Jarmohan vähän kävi jo tuossa läpi, niin, että mitä siinä sanottiin. Niin, siinähän siis käytännössä lyhyesti sanottiin just tämä, puhuttiinko nyt sitten tupakoonislaiturilla, en itsekään nähnyt sitä tuossa, mutta nimenomaan, että jos käyttäytymisenne ei ole normien mukaista, niin sitten seuraa rangaistus, mutta se myös vaikuttaa tähän social credit system, sosiaalisen pisteytysjärjestelmään. Jotenkin se, kun mä muistan, kun mä näin tuon, mä olisin, että mikä tämä on, tämmöinen systeemi. Ja sitten mä rupesin tutustumaan siihen, että okei, että se oli otettu silloin 2018 käyttöön Kiinassa. Se ei koskenut vielä kaikkia kansalaisia. Et vasta seuraavana vuonna, vuosi myöhemmin, se sit tuli koskemaan kaikkia 1,3 miljardia kiinalaista.
ja se on tällä hetkellä siellä käytössä. Ja se, että me ei siitä, tai mä en ollut siitä kuullut, ja mä väitän, että aika moni mukaan ei ole siitä kuullut, niin se on aika, se on niin kuin rikollista ensinnäkin. Siis meidän mediahan pitäisi niin kuin huutaa sitä koko ajan, että on niin kuin valtava ihmisoikeusloukkaus, että siellä on 1,3 miljardia kommunistisen hirmuhallinnon alaisuudessa, ja he siellä niin kuin mikromanageeraa hyvin niin kuin yksityiskohtaisesti teknologiaa käyttäen, ohjailee ihmisten käyttäytymistä ja koskee niin kuin kaikkea. Et jos tuota artikkelikin lukee, että se koskee niin kaikkea, sinne logataan kaikki mahdollinen käyttäytyminen, mikä voidaan. Luonnollisesti, koska Kiinassa ei ole minkäännäköistä niin kuin yksityisyyttä, että ihan kaikki tieto, kaikki mitä sä teet, kaikki mitä sä ostat, kaikki mitä sä selaat, kaikki mitä sä luet, kaikki mitä sä, missä sä asut, missä sä liikut totta kai, ketä sä tapaat jopa, joka on kaikkein kylmäävin kohta siinä. Että kun kaikilla on se pisteytysjärjestelmä, niin jos sä tapaat semmoisia ihmisiä, joilla on alhainen pisteytysjärjestelmä, sun omat pisteet laskee. Siis semmoista aivan niin kuin, tiedätkö, siis todella kylmäävää tuota settiä. Ja tosiaan sitten se vaikuttaa siihen, että sun pisteytys vaikuttaa siihen, että tota, matkustamiseen, just junalippujen ostamiseen, viisumeihin, internet, tota, niin kuin nopeuksiin, internetin nopeuksiin, lainojen korkoihin, jne. Siis taas kerran kaikkeen. Eli siinäkin on niin kuin taivasrajana, eli kaikkeen. Niin tota, totta kai, ja siis niin kuin mä ymmärrän sen, että tämmöinen niin kuin todellisuuden pelillistäminen, joka on semmoinen toinen termi tälle, niin se saattaa näyttäytyä jollekin tosi niin kuin semmoisena kiinnostavana ja itse asiassa niin kuin mielenkiintoisena ja niin kuin hyvänä, koska siinä on sitten, se voidaan perustella näin, että siinä niin kuin ajetaan tämmöistä korkeampaa hyvää, ja siihen voidaan totta kai sitten se kaikki niin kuin hiilineutraalius ja muu tämmöinen hieno juttu yhdistää siihen. Mutta sitten joku voi, tietysti jos sulla on korkeat pisteet, niin ovet aukeaa, sulla sä kävelet tuonne, niin ovi aukeaa automaattisesti, ja sitten sulla on alhaiset pisteet, niin sä rynkytät siellä sitä kaupan ovea, eikä se, että tietyllä tavalla, no mä en tiedä, kyllä mä väitän ja uskon, että jossain Itä-Saksassa, niin kyllä, ja se Itä-Saksahan oli siis toi sama systeemi, mutta sen aikaisella teknologialla. Että mä nyt, mun pitikin katsoa, että kuinka monta prosenttia, oliko joku 20% oli niin kuin töissä Stasille ja kuunteli naapureita ja ne raportoi sitä. Että niin kuin, se ei vaan, että silloin piti olla sitä ihmisvoimaa, työvoimaa tosi paljon, mutta nyt kun kaikilla on se puhelin taskussa ja se niin kuin kaikki... Se on automatisoitu. Automatisoitu, eli se on niin kuin, nimenomaan niin kuin orwellilainen unelma steroideilla, että siinä tota, niin kuin taivas on vaan rajana, ja se on todella niin kuin karua. Että se, että se oli siellä Kiinassa käytössä silloin, ja nyt sitten, että me nähdään jonkinnäköistä niin kuin vastaavaa systeemiä, että meille työnnetään, niin kyllä se pitäisi niin kuin nimenomaan kylmätä. Ja pitäisi pystyä niin kuin psykologisesti menee sinne, että tällainenkin niin kuin olisi mahdollista, vaikka aika monella on siis semmoinen varmasti edelleen se kognitiivinen dissonanssi, että okei, no vaikka nyt se on se koronapassi siellä VR-ravintolavaunussa, niin ei tämä nyt mikään sosiaalinen pisteytysjärjestelmä, Herran Jumala, että kaiken näköisiä salaliittoteorioita, että se, että pitäisi ihmistä pystyä nyt niin kuin jo ottaa se loikka ja miettiä, että onko tämä, niin kuin, jos se on mahdollista, niin sitten pitäisi nousta barrikaadeille ja sanoa, että tätä ei tänne. Niin, onhan toi niin kuin tosi kylmäävää kuultavaa, että mietit, että sä tuut kotiin ja se ruokapöytäkeskustelu alkaa sillä, että hei, mun pisteet nousi tai laski. Että siitä tulee niin kuin ihan semmoinen niin kuin luottotietoja nykypäivänä, että jos ei sulla ole luottotietoja, niin sä et saa vakuutuksia nykypäivänä, et yhtään mitään, niin kuin sä oot ihan yhteiskunnan ulkopuolella. Ja ajattele, jos tämä sosiaalinen pisteytysjärjestelmä työnnetään Suomeen, Eurooppaa käyttöön. Niin, että sä pääset tuossa rajan yli, sä et pääse risteilylle, sä et pääse kauppaan, sä et pääse mihinkään. Niin kuin jos kärjistään tälleen. Niin, no kyllä sä pääset, jos sä oot taas hyvä kansalainen. Niin. Sitten sekin, niin, kyllä sä sitten voit sanoa, että totta kai sä pääset. Että kyllä sä nytkin pääset sinne ostaa sen tota kahvis ja pullas sinne. Mutta jos et sä pääse, niin sitten sussa on jotain vikaa. Että siis taas kerran, että et se niin kuin ihan samanlaisia DDR-sta, jossa Neuvostoliitossa näissä niin kuin pahoissa kaikki ymmärtää, että ne oli ne pahat. Niin jos sä Neuvostoliitossa joudut sinne gulakille, niin kyllä se tarina siellä Neuvostoliitossa oli, että totta kai sä jouduit sinne. Mm. Että mitä sä niin kuin puhut tuommoista paskaa koko ajan? Niin kuin, no, et se, mä oikein näen, kuinka matalalla mä tässä pistetaulukossa lopulta olisin saakeli. Tämä porukka saattaa olla aika. Joo. Siis itse asiassa tästä on tehty kyllä, niin kuin me joskus, olisiko pari vuotta sitten jotain, mä katsoin Black Mirror, mikä on Netflixissä semmoinen vähän niin kuin dystooppinen kauhusarja. Mun mielestä niillä oli jossain jaksossa just tämmöinen pisteytysjärjestelmä jakso ihan, missä tota,
vähän niin kuin tuotiin tämä idea esiin jo silloin. Tavallaan itse just katsoin, että okei, kauhusarja, että joo, huhhuh, meneekö se tuohon noin. Sitten kun Jarmo kehitetään, että niin kuin Kiinassa vähän niin kuin osastolla ollaan siellä jo, että ahaa, okei, kauhuleffa ja totta, huhhuh. Joo, mulla siis yksi kaveri ainakin oli sitten jossain vaiheessa menettänyt ne luottotietonsa. Ja mä muistan, kun hän ei voinut mitenkään saada vaikka esimerkiksi kännykkäliittymää avattua, niin kaikki piti sitten ottaa aina kaveritten nimiä. Se oli sellaista kikkailua. Mä olin vähän sellainen, että wow, että tällainen ihan niin kuin normaali tyypille voi käydä noin. Sitten luin myöhemmin jostain. Mä saatan nyt muistaa ihan väärin, mutta ihan niin kuin niitä olisi ollut Suomessa 400 000, joilta ne tiedot on lähtenyt. En tiedä, voiko olla niin paljon, mutta ehkä se voisi olla, jos se on niin paljon, niin sitten se tarkoittaa, että meillä on jo yhteiskuntana kokemusta siitä, että me voidaan noin iso joukko, eli lähes yhteisöjoukko, kun nyt on piikittömiä, että ne vaan voidaan sulkea silleen, että ne ei kirjallisesti voi avata edes kännykkäliittymää. Mm. Aika hurjaa. Niin, on toi tosi kylmäävää, että niin kuin sä mainitsit, että pankkilainojen korot on silloin isommat ja kaikki tämmöistä näin, että ne että ihmisiä niin kuin teet semmoisen rikkeen, että poltat sitä tupakkaa vaikka siellä junalaiturilla tai missä tahansa, niin se laskee sun pisteitä. Mm. Sillä saadaan ihminen täydelliseen kontrolliin. Mm. Ja se on niin kuin, ja nythän sitä just niin kuin, että maskisuositus ja vähän niin kuin katsotaan huonosti. Ja joku kunnanjohtajahan nyt oli puhelimeensa ladannut ton koronapassin lukijan, että hän ei asioi kenenkään kanssa, jos tätä ei ole rokotteet kunnossa. Että hän tarkistaa ihmisiltä sen. Ja mitä just äsken puhuttiin tuossa noin, että niin kuin aletaan kytätä ja DDR:ssä oli muun muassa tätä. Joo, siis tätä tapahtui itse asiassa jo ihan lähipiiristä kuullut, että yksi kaveri oli Tinderistä löytänyt kivan likan ja oli menossa treffeille, mutta sitten tämä likka oli kysynyt, että onko sulla passia. Sanoi, että oletko kerronut tuon rokotuksen, että ei ole. Että hän sanoi, että ei ole asiaa treffeille ennen kuin on rokotusasiat kunnossa. Ja sitten tavallaan oli yksi toinen tapahtuma, missä yksi tuttu oli ostamassa suvun sisältään taloa ja sitten alkoi tulemaan ikään kuin semmoista painostusta, että ei myydäkään tätä taloa, jos et sä otas rokotusta. Että tavallaan niin alkaa näkeen tätä, että niin ihmiset alkaa, niin valtio näyttää tämmöistä ehdollistamisesimerkkiä, että se on oikein tehdä näin. Ja sitten ikään kuin ihmiset alkaa myöskin niin kuin toimittaa tätä niin kuin omilla tahoillaan, mikä on tavallaan aika semmoinen pelottava suuntaus tässä, koska jotenkin tuntuu, että tässä on vähän niin kuin kyse myös siitä, että ikään kuin meidän pitäisi luovuttaa meidän vastuu itsestämme niin kuin heille. Ja niin kuin he tietävät, meitä jotenkin painetaan meitä ihmisiä koko ajan alemmas, että me ollaan vähän tyhmiä, me ei tiedetä, me ollaan heikkoja. Että meidän pitäisi jotenkin luovuttaa koko ajan tämä vastuu niin kuin tälle taholle, joka sitten suojelee meitä niin kuin tältä kaikelta. Niin joo, siis mä nyt ihan kyllä mä oon ihan samaa mieltä. Totta kai tähänhän tämä perustuu, tämä isoveliajattelu, että nimenomaan että ne niin kuin enemmän tai vähemmän niin kuin tyhmät kansalaiset ei vaan ymmärrä omaa parastaan. Siis siinähän se on se koko ajatus, että niin kuin siellä tiedetään paremmin. Ja se oikeastaan, niin kuin miten, että kyllähän tämä voidaan ajaa sisään semmoisilla enemmän niin kuin hyväksyttävillä. Tietysti monien mielestä tämä on todella hyväksyttävä tämä passijuttu. Että ajetaan niin kuin sisään ja sitten ne kaikkein niin kuin kylmäävimmät jutut tulee sitten niin kuin siihen ekstrana. Esimerkiksi just tämä sananvapaus. Että niin kuin Kiinassa, että jos sä menet niitä vääriä artikkeleita lukea tai varsinkin julkaiset väärää informaatiota, niin sun piste tippuu välittömästi tyyli nollille. Mm-hmm. Että me voidaan, niin kuin, että se, että mihin tämä niin kuin länsimainen maailma on perustunut, on hyvin pitkälti sananvapaus. Ja nyt se, miten me ollaan nähty, että se on kaventunut kaikki maalitukset, muut. Se maalitushan tulisi ihan niin kuin luonnollisesti siihen, että mitä sä nyt tästä niin kuin hallituksesta tämmöistä niin kuin maalitit. Että nyt lähti niin kuin pisteet, että sä et päässyt tyyliin täältä katkeen sähköt ja just netit menee johonkin sieltä, joku pari bittiä pääsee läpi ja kaikki tämmöiset. Että kun ne merkit on ilmassa ja sitten kun ne tulee, se on se koko, se täytyy niin kuin se koko elämä ottaa hallintaan, tai täytyy, mutta näiden ihmisten mielestä, jotka rakastaa sitä kontrollia. Joo, ja aika mielenkiintoista mun mielestä, että itse Kiinaa ei ole mun mielestä ihan hirveästi kritisoitu missään. Että esimerkiksi Venäjähän kritisoidaan niin kuin jatkuvasti, mutta jotenkin Kiinaa ei niin kuin ihan hirveästi kritisoida, vaikka niin kuin jotenkin ihan kuin se jätettäisiin jotenkin pois tästä kaikesta. Että oikeastaan sitä jopa ylistetään esimerkiksi tämän koronan hoidossa. Että siellä niin kuin oikein homma hoituu kyllä tosi hyvin, kun siellä niin kuin ihmiset tekee, mitä sanotaan. Että tuntuu, että tässäkin vähän niin kuin pedataan jotenkin tätä samaa niin kuin ajatusta, että se voisi olla toimivampi yhteiskunta, jos vaan kaikki alistuisi tälle yhdelle vallalle.
Joo, siis mä ajattelen, että se miksi Kiinaa ei kritisoida, niin syy on ihan sama kuin, että miksi Bill Gatesia ei kritisoida. Eli jos sä rahoitat kaikki niitä kanavia, joissa voisi kritisoida, niin... Tai just niin kuin Brett Weinstein puhui hyvin, että kun on tämä regulatory capture, eli sääntelijän kaappaus, niin nykyään sen sääntelijän sanan voi ottaa sitä pois, voidaan puhua vain kaappauksesta. Eli ne tahot, joilla on massia ja valtaa, niin ne on kaapannut myös kaikki ne kanavat, missä koko kaappausilmiöstä voisi käytännössä puhua. Hmm. Siis, ja mulla oli joku toinen fiksu ajatus, nyt se katosi. No mutta siis nehän niin kuin ikään kuin omistaa kaikki mediat ja määrittää, mistä puhutaan ja millä puhutaan ja miten uutisoidaan. Sitä mä olin sanomassa, että toi Christopher Weiss tuossa, kun jutteli hiljattain Vapauden puolesta -kanavalla tämän Akin lakiapu Aki Nummelinin kanssa, jos oikein muistan, niin hän puhui niin hyvin siitä, että kun just jotta se valta ei keskittyisi, silleen, että on vain joku tyranni, joka sanelee, miten kaikkien pitää käyttäytyä ja näin, niin meillä on vallan kolmijako-oppi. Ihan mahtava juttu. Mutta nykyään on vallan viisijako tai kuusijako. Eli totta kai siinä on se neljäs valtiovalta, eli media, mikä tuli ainakin jo reilusti yli 100 vuotta sitten mukaan. Mutta nyt niin kuin viimeisen, no sanotaan nyt 100 vuoden aikana, niin siihen on tosi vahvasti tullut viides valtiovalta, eli suurteollisuus. Ja sitten myös ehkä kuudes valtiovalta, eli kaikenlaiset niin kuin muut tahot, eli tällaiset vaikka niin kuin Gates Foundation tai Open Society Foundation, tällaiset niin kuin foundationit ja myös tällaiset niin kuin vaikka WHO, tällaiset täysin niin kuin ylikansalliset erilaiset yksityiset tai mitkä lie järjestöt, niin tavallaan, että me ei ole päivitetty vielä meidän tätä niin kuin vallan kolmijako-oppia, mutta nythän sehän ei tosiaan enää päde. Eli nykyäänhän valta, tai vähintään yhtä paljon valtaa, on just tällaisten tahojen lobbareilla esimerkiksi. Ja meidän pitäisi vaan niin kuin kaikkea nyt tajuta, että hetkinen, että tämä on nyt vähän niin kuin huomaamatta päivittänyt tämä systeemi tälleen. Se olisi vaan tärkeä tajuta. Ei pidä niin kuin sit ihmetellä, että miksi noista ei puhuta pahaa. No, jos ne, niin kuin, jos ne lobbaa vähän enemmän kuin muut. Niin siis tavallaan tässä on niin kuin luotu tämmöisiä ikään kuin, niin kuin WHO:kin on ikään kuin joku tämmöinen maailman terveysjärjestö, niin kuin luotu itsessä järjestö ja sitten sieltä ikään kuin, niin kuin ne luo niin kuin näitä järjestelmiä, sitten näitä tämmöisiä niin kuin arvonimiä ja titteleitä ja sitten kaikkien näiden kautta jotenkin se tieto kerrotaan. Ja jos ei sulla ole titteliä, niin sä et voi kritisoida ikään kuin mitään. Sulla täytyy olla jokin titteli tai paikka jossain ikään kuin arvostetussa yhteisössä tai yhdistyksessä. Hmm. Tämä on just mielenkiintoinen, että ketä ne on? Ketä niin kuin ajaa nyt tämmöistä sosiaalista pisteytysjärjestelmää ja ketä sinne arvostettuun piiriin pääsee sitten, että löytyykö Ekmanille tähän näin? Nimenomaan. Niin, missä se nyt, ketä nämä nyt sitten olisi nämä ihmiset? Jos kerta niin kuin tämmöinen... Kyllähän mä nyt olisin siitä kuullut, jos tämmöinen olisi olemassa. Olen sentään käynyt korkeakoulun, joka päivä luen Hesarin ja katson Yle Uutiset, että miten se olisi mahdollista. Mutta tässä mennään nimenomaan syvään päätyyn siinä, että mikä niin kuin se agenda mahdollisesti on. Ja siis nimenomaan puhutaan niin kuin isosta aikasyklistä, ei puhuta siis niin kuin 2 vuodesta, vaan siis tyyliin, että miten YK sai alkunsa, niin kuin ensimmäinen maailmansota sodittiin. Sitten tuli tämä tarve YK:lle. Ei ollut vielä tarpeeksi hyvä tarve, sodittiin toinen maailmansota. No sitten todettiin, että on pakko tulla ja näin poispäin. Ja sitä on nimenomaan puskettu, siis puhutaan niin kuin sukupolvista. Ja siinä tietyllä tavalla monilla sit hämärtyy se, että tavallinen ihminen ajattelee sitä seuraavaa viikonloppua, pisimmillään sitä seuraavaa kesälomaa. Ehkä voi olla jotain siis hämäriä suunnitelmia 2 vuoden päähän, mutta et olisi oikeasti olemassa tahoja, jotka miettis vaikka siis just tämmöisellä 100 vuoden syklillä. Sehän olisi aivan niin kuin, siinä ei olisi mitään järkeä. Poliitikotkin totta kai, ne on vain 4 vuotta siellä ja tämä on se tarina, mikä meille on kerrottu. Että meillä ei kerta kaikkiaan ole tällä planeetalla tahoja, jotka miettis isommassa niin kuin mittakaavasta isommalla syklillä. Mutta mun näkemys... Ja aika monien muiden näkemys on, että valitettavasti on. Et meillä ei vaan sit siellä korkeakoulussa tai ylioppilaskirjoitusten kysymyksissä ole sitä niinku kysytty tai vaadittu tietämään. Sitten on tämmöisiä niinku David Rockefellerin kaltaisia hahmoja, jotka on nimenomaan, joiden on sanottu olevan siellä taustalla, jotka sitten myöskin omissa muistelmissaan myöntää, että kyllä, että meitä on syytetty, minua on syytetty tästä, että vehkeilen ympäri maailmaa.
vastaavien tahojen kanssa ja että rakennamme yhdistynyttä taloudellista ja poliittista rakennelmaa, yhtä maailmaa, jos sallit. Jos tämä on syytös, olen ylpeä siitä. Mä myönnän sen, olen ylpeä siitä. Kyllä ne on se joskus niin kuin myöntänyt tälleen näinkin suoraan. Kyllä he on internationalisteja. Ja sitten taas en mä tiedä tämmöiset jutut, niin ei niistä puhuta eikä niin ne jotenkin ohitetaan. Ja sitten kuitenkin me tiedetään, että esimerkiksi jos toi nyt menee yli hilseen niin sanotusti, niin kyllähän meillä oli siis nimenomaan Neuvostoliitto, niin siinähän oli Neuvostoliiton mottonakin, että just se maailmanvallankumous, kaikki maailman proletaarit yhtykää ja näin poispäin. Ja se maailmanvallankumous oli ihan niin kuin peruskauraa silloin vielä. Ja se oli niin kuin silleen, että tätä tavoitellaan ja tätä täytyy vastustaa. Mutta sitten jotenkin, kun Neuvostoliitto kaatui, niin sitten ihmiset oli heittänyt niin kädet ilmaa, että nyt Leningrad-kaupus esiintyy tuolla punaisen kuoron kanssa, ja nyt me ollaan voitettu tämä juttu, ja mahtavaa, vapaus koitti. Mutta jotenkin se Kiina sitten vähän niin kuin unohtui siinä, ja siellä se kommunistinen puolue kuitenkin, ja sitten kaikki tehtaat sinne, ja sitten siellä keskitysleireillä miljoonia ihmisiä, ja valtava niin kuin se sama terrorikoneisto. Mutta jotenkin se on, että ei, se on aika jees. Siinä me tullaan just siihen, että mikä se median rooli. Että eihän 60-70-luvullakaan, nimenomaan mitä Olli sanoi tai Venäjästä aikaisemmin, että sehän oli samanlaista se uutisointi Neuvostoliitosta kuin mitä se on tänä päivänä Kiinasta. Että hyvin siis just reporadio, kaikki tämä, mitä se oli. Eli mä oon joskus sanonut näin, ja en tiedä, en ole omasta mielestäni kauhean väärässä, että jos Neuvostoliitto, tai jos Venäjä olisi tajunnut pysyä Neuvostoliittona, niin se uutisointi, mitä kohdistuu tänä päivänä Venäjään, niin olisi hyvin erilaista. Se olisi samanlaista kuin Kiina. Eli jos nyt kirjoitetaan valtavia artikkeleita Venäjän vaaleista versus, että mitä kirjoitetaan Kiinan vaaleista, niin ei kirjoitettaisi yhtään mitään. Et sit, jos ei, vaikka se olisi se 100 vuotta nyt ollut niin kommunistipuolue Venäjällä vallassa, niin se olisi ihan täysin ok, ei siinä mitään. Et jollain tavalla ehkä tämmöiset jutut, niin kuin mä toivon, että avaisi ihmisiä mahdollistaa sen ajattelun, että miksi näin on tosiaan. Että miksi mä, niin kuin, mä luen koko ajan, että miten paska se niin kuin jenkit on. Ainakin silloin, kun Trump, niin kuin ihan niin paska. Ja samaan aikaan sitten meillä on niin kuin valtavia ihmisiä, että nämä poliisit ja nämä on ihan huu. Ja sitten samaan aikaan meillä on keskitysleirejä Kiinassa. Niin, kansanmurha. Onko tässä joku agenda? Just me tullaan siihen, että jos on joku agenda, niin sitten, että miten se on mahdollista. Vapaa media ei voi olla agenda, mutta sitten on agenda. Ja sitten voi ruveta miettimään kaikki Bilderbergin ryhmät, kaikki Atlantic Councilit, trilateraaliset komissiot, kaikki tämmöiset niin kuin hullut jutut, niin ehkä siinä onkin jotain perää. Että. Kyllä, ja siis tämä Bilderberg-hommakin, sehän oli myös salaliittoteoria aikoina. Nyt se on ihan sillä tavalla, että okei, se on joo, mutta se on julkista, sinne ei mennä, niin kuin, sinne ei vaan mennä. Siellä ne kuitenkin hyviä meidän puolesta. Mutta siis niin kuin mun mielestä ihan vaan niin kuin sekin ajatus, että niin kuin tavallaan kaksi firmaa maailmassa voi omistaa kaikki lääkeyhtiöt, kaikki mediat tai ison osuuden näistä kaikista, niin se itsessään on jo niin kuin mun mielestä semmoinen ajatus, että niin kuin mitä noi niin kuin kilpailee toi Pepsi ja Coca-Cola toistensa kanssa, kun niin kuin tavallaan on saman firman niin kuin pääomistuksessa, että se on vähän niin kuin illuusio, että on vaan niin kuin, että niin kuin se, että miksi joku omistaa nämä kaikki ja kuka siellä, kyllähän semmoisella on ihan hirveä valta sitten kaiken eteen, että jos joku pienempi firma nyt yrittäisi jostain vähän tulla, niin nehän voi pistää sen ympärille vaikka mitä ja ostaa sen ulos, tietysti, tavallaan, tai niin kuin pistää vaikka painaa vaikka omat rahat tai myynnit tietysti, niin halvalle, että se kilpailu tyssää vuoden jälkeen siihen, kun se ei pysty myymään mitään. Ne voi myydä vaikka varmaan 100 vuotta halvemmalla tavaraa, koska niillä on niin paljon rahaa siellä, tietysti, että ne voi tehdä vaikka miinusta koko ajan ja ajaa tavallaan kaiken kilpailun pois. Että niin kuin, miten tämmöinen valta voi niin kuin olla, tai miten ihmiset ei välttämättä edes tiedä, että tämmöinen valta on, että kaikki on niin kuin omistuksissa. Ja senkin niin kuin ajatus vaan itsessään on mun mielestä aika niin kuin hälyttävää, että joku, siis mediatkin, sieltä siellä lukee, että lähde Reuters, niin sekin omistaa se sama firma tavallaan, että niillä on ne omat lähdefirmatkin hallussa sillä, että mistä nämä niin kuin tulee nämä kaikki niin kuin informaatio. Joo, tuntuu, että nämä niin kuin vallanjakosysteemit, niin nykyään jotenkin ne voi vähän niin kuin unohtaa, että jos ajatellaan, että vaikka eduskunta,
ja vaikka virkakoneisto, että niiden pitäisi olla jotenkin erillään toisistaan, niin ei ne niin kuin enää ole. Ja selvästikään myöskään se niin kuin, tuomiovalta, niin sekään ei ole niin hirveän erillinen. Mutta sitten, että kaikki nämä sit hengaa tavallaan keskenään siellä tämmöisissä niin kuin maailmantalousfoorumin kaltaisissa jutuissa. Ja siellä on myös se suurteollisuus, ja siellä on se Gates Foundation, ja siellä on se tavallaan WHO, ja kaikki tämmöiset on niin kuin, mukana siinä samassa. Ja näyttää siltä, just niin kuin Jarmokin on puhunut sitä, että pitää melkein nostaa niin kuin hattua, että näille, no periaatteessa kommunisteille, että ne on aika pitkään tehnyt sitä työtään ja nyt näyttää siltä, että sellaiset tahot, jotka on tosi pitkällä perspektiivillä suunnitellut ja toteuttanut ja valmistellut juttuja, niin ne on nyt vähän niin kuin voiton puolella. Ja just niin kuin se kuulostaa just vähän semmoiselle, että sanotaan, että jos mä teen vaikka omaa sukututkimusta, niin ei sieltä löydy mitään sellaista, että mun esivanhemmat, että ne on niin kuin suunnitellut kaikkea tällä ja bullshittia, mutta ne on vain ne tietyt suvut. Että esimerkiksi Niko Giansanti -levelissä on näitä juttuja fiilistellyt aika paljon, ja sitten muistaakseni Sami Nuora pisti jossain vaiheessa someen aika paljon juttua siitä, että häneen otti yhteyttä muistaakseni joku tyyppi, joka oli lähtenyt jotenkin tutkimaan niin kuin omaa sukua, että hän oli riittävän niin kuin tavallaan riittävän läheinen sukulainen tämmöiseen johonkin arvosukuun, että hän pääsi käsiksi niihin arkistoihin, mihin ei muut pääse. Eli tämmöistä niin kuin salaista sukujen sisäistä tietoa on olemassa, ei mun suvussa, ei varmaan kenenkään teidän, mutta sellaisia sukuja vaan niin kuin on. Ja okei, me kaikki osataan varmaan luetella, että on just Rothschildit ja Rockefellerit ja vaikka joku englannin kuningatar, joku tämmöinen vaikka 6 tai 10 niin kuin isointa, mutta on niitä paljon muitakin sellaisia, no, arvosukuja, millä on just joku niin kuin hieno sukunimi. Niin sitten tosiaan, siellä tämä tyyppi, kun sä pääsi tutkimaan näitä niin kuin salaisia sun jotain arkistia, että sieltä hirveästi paljastui siis kaikkea sellaista, että ihan oikeasti on ollut koko ajan niin kuin tämmöisiä vuosisataisia suunnitelmia ja silleen, okei, okay, aika mielenkiintoista, että eihän tuosta niin kuin mediassa ole meille hirveästi kerrottu. Mutta nyt jotenkin näyttää vaan siltä, että tämmöiset, niin kuin just vaikka ne 2 firmaa, jotka omistaa kaiken, niin eikö sieltä sitten, kun se toinen niistä, joka on tavallaan se vähän niin kuin pääomistaja, oliko se BlackRock vai mitä, että se ei ole sillä lailla julkinen, se toinen niistä ei ollut julkinen, mutta sitten kuitenkin sä pystyt jotain kautta tutkimaan, että ketkä sitä omistaa, no sieltä sitten tulee just ne suvut, eli ne on aina ne suvut, ja just niin kuin Rockefellerit tulee monessa vastaan ja silleen, ja sitten, no, toinen taho sukujen lisäksi, jotka tekee aika tosiaan niin kuin pitkiä suunnitelmia, on nämä tämän hetken ihan siis virallisetkin kommunistit. Että ei silleen, että me niin kuin sanotaan jotain kommunisteiksi, vaan jotka on siis niin kuin self-proclaimed kommunistit, eli just nämä niin kuin Kiina. Että siellä on kyllä selkeät suunnitelmat niin kuin vähintään 50, ellei 100 vuoden päähän. Niin, tämä on mielenkiintoista, kun se kaikki tieto meillä on saatavilla. Nehän tekee sen niin, mutta niin siitä ei kuitenkaan pidetä sinne hirveän isoa meteliä. Että sehän kirjoitetaan just joku vastavalkea juttu tässä näin, niin kyllähän niin kuin valtamedia on kirjoittanut, että siellä on semmoinen sosiaalinen pisteytysjärjestelmä. Mutta se jotenkin jää sinne, se ei mene sinne etusivun isoimmaksi jutuksi, mitä se ehdottomasti pitäisi olla. Et onhan tuo niinku huikea juttu, että ihmisiä hallitaan tuolle. Mikä meidän suomalaisissa ja ihmisissä ylipäätänsä tekee sen, että me ei haluta ostaa tämmöistä hommaa. Et jos se kuulostaa niinku liian pahalta, niin me halutaan niinku sulkea se ihan täysin veke. Mulla on ainakin semmoinen fiilis, että ihmiset toimii näin. Kyllä mä ehkä uskon, että ihmiset pystyisi ostamaan sen, mutta se on kyllä vaan se, että miten se media sen asian esittää. Että siis se on se toisto, että vaikka niin kuin nyt Hesari sen yhden kerran se teki sen Kiina-numeron ja se kirjoitus olisi koko lehti sitä, mutta sitten taas niin kuin seuraavat 1000 lehteä, niin olisi vaikka sitä, että miten kauhean niin kuin rasistinen se Yhdysvallat on ja miten tämä Suomen niin kuin oikeasti tämä orjalaivojen terva ja sitä niin kuin paukuttaa sitten niin kuin seuraavat 1000 numeroa. Niin, no, sitten kun se, jos sä luet sitä vielä silleen, että sä, niin kuin mä luin aikaisemmin, että mä luin sitä ja mä uskoin kaiken. Siis koska se oli se niin kuin paras lähde, Suomen Pohjoismaiden suurin sanomalehti, arvostettu ja voi Herra Jumala ja perustettu 1800 jotain. Ja se, että niin kuin kuka mä nyt on, niin kuin se siellähän tehdään se työ mun puolesta, mä maksan monta sitä euroa siitä ja sitten mä tuun ja luen sen, saan sen parhaan tiedon sieltä. Niin sitten ihminen vaan imee sen. Jos se on siinä moodissa, niin se imee, se on ihan sama, onko se Pravda vai Helsingin Sanomat tai joku pohjoiskorealainen uutislähetys. Et sitten, että, ja se perustuu hyvin. Sitten kyllähän just, niin kuin ne voi sanoa, että kyllähän me ollaan nyt, kato nyt, täällä on tämä yksi artikkeli 4 vuoden takaa. No tämä just. Mutta sitten kun se pitäisi laittaa aina siihen kontekstiin, että katsoa, että just kuinka monta 100 artikkelia on sitten just jostain niin kuin muusta, vaikka just niin kuin se, että kuinka paha se jenki tai näin, Trumpi tai joku
niin kuin just vaikka Suomi, että tämä on niin, niin kauhea just tämä järjestelmä ja rasistinen ja kaikkea muuta. Kyllä sen agendan niin kuin näkee siitä, että jos sä kirjoitat vaan Kiinasta sen yhden jutun ja sitten vaan mennään eteenpäin ja toisesta tuuputetaan koko ajan, niin se oikein näkee, että niin kuin selvästi tätä te haluatte niin kuin meidän ajattelevan tästä, mutta tästä taas ei oikeastaan haluta, että kukaan ajattelisi yhtään mitään. Tai annetaan se lipua ikään kuin ohi. Mutta siis niin kuin, että miten esimerkiksi tähän hommaan mennään, niin nyt näyttää siltä, että tavallaan niin kuin pelolla on onnistuttu ihmiset jo. Niin kuin ihmiset haluaa, että niin kuin luovutetaan meidän ihmisoikeudet pois ikään kuin, että näkee, että tämmöisellä niin kuin jatkuvalla pelon pommittamisella medioiden kautta ihmisille ja säikyttelyllä, niin saadaan ihmiset itse haluamaan niin kuin, tavallaan niin kuin luopua niistä omista oikeuksista ja ihan mistä vaan oikeastaan. Että jos tarpeeksi vaan pelotellaan, niin tuntuu, että melkein kaikki on niin kuin mahdollista. Että ihmiset niin kuin rukoilee, että pelastakaa meidät, että se, niin kuin, ihan millä vaan järjestelmällä, mikä sieltä voidaan tuoda.